Se on Saunelta vlogia taas kerran. Kuten huomasit, täällä on aika kunnon pakkane. Nytkin voi nähdä, miten höyry lähtee. Täällä yrittää syttyä joku. Hei, tuohon puolet tippuu tuohon maahan. Enempä sekin voi taas olla tätä tavaraa. Morjesta vaan kaikille. Taas kerran kilja mitä mahtavi. Ulkona tulee lunta. Ihan älyttömästi koko viikko on ollut semmoista todella aurinkoista ja kaunista. Ja saman tien kun viikonloppu tulee, niin sää on mitä mahtavin. Sanotaanko näin? Joo, niin näyttää oleva. Tosi hyvä keli. Terveisiä vaan itselle, joka on siellä editoimassa. Että on kyllä mahtava tosiaan. Ei tuolla taas hirveästi niin kuin luontokuvaamaan mennä. Mutta minä olen kyllä tänä viikonloppuna menossa luontokuvaamaan ja kaikki tämä minun takana oleva tavara pitäisi saada mun autoon. Ja mä tossa just mietin, että mun pitää lähteä tuonne kauheeseen lumimyrskyyn viemään näitä tavaroita niin kuin varmaan 3 erässä sinne auton luo. Ja mä en todellakaan tiedä, miten mä saan ensinnäkään nämä mahtua sinne, koska mun peräkonttikin on jäätynyt kiinni ja mun pitää kaikki sieltä takapenkin niin kuin kautta työntää sinne, kaataa ne takapenkit. Ja en tiedä, mä en ihan hirveästi niin kuin tykkää säilyttää autoa niin tuommoisessa niin kuin ulkoparkkipaikalla, koska siis sen päälle sataa just lunta ja vettä ja kaikki ne lumet sulaa ja jäätyy. Ja siis se on tosi ärsyttävää. Olisi kiva aina välillä käydä sulattaa tuo auto, mutta kun ei sitä aina kerkeä ja ylipäätään niin kuin aina ei ole edes paikkaa, missä sulattaa kunnolla. Ei pitäisi varmaan valittaa, kyllähän se on mahdollista aina sulattaa, mutta laiska kun on. Sinne tosiaan pitää saada mahtua tää mun kyttäyskoju. Tää on joku 110 senttiä pitkä tää paketti. Varmaan paremmin nyt näkyy tässä, niin kuin miten iso paketti tää on, koska mä tässä istuskelen lattialla ja se on aika paljon pitempi kuin minä tässä. Painaa tosiaan semmoinen 10 kiloa tuo. Se on ihan kiva siitä, että se jaksaa kuitenkin vielä kulettaa vaikka jonnekin suolle tai johonkin metsäpaikkaan. Ja mulla on tähän semmoinen alusmattokin, joka on niin kuin itse asiassa tarkoitettu pilkkiteltoille. Se on vedenpitävä ja semmoista PVC-mattoa, niin mä laitan sen niin kuin tämän alle, koska tässähän ei ole mitään pohjakangasta. Sitten löytyy rinkkaa, Savotan XL:ää. Se on täynnä kuvauskamaa. Itse asiassa siellä on yksi lautapelikin, mutta senkin messi viikonloppu reissulla. Sitten on Tenpan tämmönen varustelaukku. Tää on, mä en muista montako litraa tää on, mutta olisikohan tullut Tenpa 13 malli nimeltään. BYOB 13, kamera insert. No, kyllä tätä niinku inserttinäkin pystyy käyttämään. Tässä on tosiaan tämmönen ihan kantohihna. Siellä on monesti kamerarungot sitten messissä ja mut noi jutut mä tosiaan otan ainakin mukaan ja sit tosiaan täällä taustalla vielä tää yksi tämmönen salkku, minkä otan messiin. Tästä mä teen myöhemmin video sitten teille katsottavaksi, niin pääsette tietää mikä sekin on. Mut tosiaan mä oon miettinyt vähän tuota autohankintaa, et soveltuuko toi mun nykyinen auto enää niinku omaan käyttöön. Kun mulla on aina ollut vähän semmosia niinku, miten sä vois sanoa, nuorisoautoja, semmosia vähän sporttisempia. Että mulla on ollut just noita golfeja, ja tällä hetkellä mulla on toi neloskorinen golfi, volkkari, ja sit mulla on kuplavolkkari kesäautona. Ne on molemmat semmosia niinku pieniä autoja, millä ei oikeastaan niinku just tämmösiä tavaramääriä ole kiva kulettaa, etenkään jos sinne istuu muita kyytiin. Niin tässä on varmaan nyt sitten semmosen 2-3 kuukautta, ettinyt aika aktiivisesti itselle jotain toista autoa. Myöskin sen takia, että toi golfi, mikä mulla on, niin alkaa olla jo aika iäkäs. Se on 99-vuosimallia, niin voisi hankkia vähän uudempaa. Ja sit siinä ei myöskään ole ilmastointia, mikä on aika semmoinen standardi tänä päivänä, että se pitää autossa olla. Toki mua ei ole koskaan ton auton kanssa haitannut kuitenkaan. Että kesähelteellä joo, se on aika tympeä, ettei ole sitä ilmastointia, mutta tuossa on kattoluukku ja kaikki sähkökäyttöiset ikkunat sun muut, että ei se nyt silleen mitään ongelmaa koskaan ollut. Ja mä oon oikeastaan aina fiilistellyt vähän sitä mun lapsuuden niinku fiilistä siitä helle matkustamisesta. Koska just silloin lapsena 90-luvullakin,
kun lähdettiin reissuun, niin ei siellä autossa ollut mitään ilmastointia esimerkiksi, vaan sitä hypättiin Karinan kyytiin ja Karina nokka kohti niin kuin hotellia tai minne oltiin menossakaan aina, vaikka Kalajokea. Ja sitten oli semmoinen just helteinen keli, pysäyttiin matkalla just uimaan ja ostaa jäätelöä ja juomista. Siinä oli se oma fiiliksensä. Ja mä en itse ole semmoinen hirveä hikoilija, niin ehkä sekin on yksi syy, miksi mä en koe yleensä olovani epämukavaksi myöskään silloin, kun sitä ilmastointia ei ole. Mutta en tiedä. Mutta kuitenkin niin, kyllä se välillä niin kuin on semmoinen, etenkin jos on nämä lemmikit mukana, kun mullakin on näitä kissoja täällä, niin olisi kiva, että olisi se ilmastointi, että nekin vois ottaa kesällä kyytiin, koska en mä pysty ottaa niitä tuommoisen kuuman auton kyytiin istumaan, nehän niin kuin läkähty sinne. Se on aivan liian kuuma tuommoisille karvasille kissoille olla jossain pienessä kopassa siellä, tuommoisessa kantokopassa, niin olen todennut, että kesäisin sitten niitä ei tarvii tuolla mun autolla liikutella paikasta toiseen. Mutta se auto, mitä mä oon miettinyt, että mulla oli pitkään mielessä, että mä haluaisin semmoisen vitoskorisen golfin seuraavaksi, eli tämmöisen aika pienen auton taas jälleen kerran. Ja totta kai mulla on ollut tässä hankintalistalla polkupyörä, siis hyvä polkupyörä. Mä rupean pyöräile paljon enemmän kuin mitä mä nykyään pyöräilen tulevana kesänä, jos mä nyt sen polkupyörän jostain saan hankittua ja löydän semmoisen itselle sopivan. Mutta aina, kun asutaan tälleen vähän pohjoisemmassa, niin sitä autoa on oikeastaan pakko käyttää. Etenkin just työmatkat ja kaikki muut, niin voi olla niin pitkiä, että on pakko olla se oma auto. Esimerkiksi mun työhön liittyy autolla ajamista aina ajoittain, ja ne matkat voi olla satojakin kilometrejä, niin mun on pakko käyttää autoa. Mä en pysty polkupyörällä lähteä semmoiselle työkeikalle, ja se tavallaan mun työ vaatii sitä. Niin on miettinyt sitä, että no, kun tekee noita retkiäkin, ja sit jos haluaa vaikka lähteä just jonnekin Norjaan, niin olisi kiva, että sinne auto ensinnäkin mahtuisi tämä mun tavaramäärä aina, koska tosiaan tämä luontokuvauskalusto vie sitä tilaa, ja lisäksi totta kai ne retkeilykamat. Toki tämä rinkka on tosi hyvä ostos, mä oon ollut tähän ihan älytön tyytyväinen sen vuoksi, että tähän mahtuu aina kaikki se mun tavara, mitä mä haluan ottaa mukaan aika lailla. Että tänne menee teltat, makualustat, ruokajutut, kamerajuttuja, kaikki mahdolliset. Tänne näin. Se on semmoinen joku 80-litrainen toi XL ja sen periaatteessa 100 litran sen taisi saada venytettyä sillä rolltopilla, mikä siinä on semmoinen pyöriteltävä sulku. Ja sitten tässä on vielä nämä lisätaskut sivuilla, niin oliko se 6 litraa per puoli, eli 12 litraa vielä lisää, niin kyllä tuohon niin kuin menee sitä tavaraa. Toki ei se kiva ole kantaa enää, jos on täynnä, mutta jos autolla niin kuin lähtee jonnekin, niin kyllä se sinne aina jaksaa nostaa ja laskea sit sieltä auton peräkontista tai takapenkiltä, missä se sattuu olemaankaan silloin. Mutta kuitenkin niin on miettinyt, että pitäisikö hankkia semmoinen niin kuin tila-auto itselle. En tiedä. Sitten toisaalta taas haluaisi jonkun nelivedon, jonkun maasturin tai jonkun muun, koska tulee liikuttua aika huonoilla teilläkin välillä. Ja just talvella kans tuolla, niin vaikka esimerkiksi omalle mökille pääseminen voi olla talvella välillä vähän haastavaa, jos siellä ei ole kunnolla aurattu. Ja se olisi kiva, että olisi semmoinen auto, että se ei ota ensinnäkään pohjasta mihinkään kiinni ja se myöskin menisi sitten tuolla vähän huonommassakin maastossa tarpeen mukaan. Ja myöskin sitten olisi semmoinen niin kuin vähän tilavampi, että sinne saa sitä tavaraa. Mutta en tiedä, tässä pitää vähän pohtia tuota autohankintaa tulevaisuudessa vähän tarkemmin ja vähän miettiä sitäkin, että tuleeko esimerkiksi tässä asunnossa asuttua, miten kauan vielä. Että tavallaan jos tämä on nyt semmoinen vielä pitkäaikainen asunto, niin sitten ehkä joitain asioita haluaa tehdä eri tavalla kuin jos esimerkiksi tulisi tästä nyt muutettua jonnekin muualle. Et elämä on aina semmoisia vähän mutkia täynnä niin sanotusti, että mitä tahansa voi tapahtua ja pitää elää siinä hetkessä. Siksi mä en nyt hirveästi tykkää tuommoista pitkäaikaista hankinnoista, ellei se sitten ole just jo kyseessä joku tämän tyyppinen juttu, mikä täällä taustalla mulla nyt on. Eli mitä mä tuun käyttämään niin seuraavat 10 vuotta aktiivisesti ja tiedän, että tulen käyttää. Ja jos ne hajoaa, niin pitää vaan ostaa sitten uutta. Mutta hei, laittakahan te tuonne alle kommentteja, että minkälaisia esimerkiksi retkeilyautoja teiltä löytyy, jos teiltä löytyy tällaisia autoja. Ja
Oletteko te huomannut tämän saman ongelman, kun lähdette jonnekin just vaikka kalastaa tai luontokuvaa tai mitä tahansa, että teidän autossa ei riitä se tila. Että tulee se olo, että hitsi, pitäisi olla vähintään se farmari tai pitäisi ehkä olla se pakettiauto tai jotain muuta. Ja oletteko jäänyt joskus kiinni jonnekin metsätielle jollain autolla sille, että auto ei oikeasti ole lähtenyt mihinkään. Mulla ei nimittäin itsellä ole mitään tarinaa kerrottavana, missä mä olisin jäänyt minnekään kiinni tai en olisi päässyt autolla. Mikä on siis tosi positiivinen juttu, mutta semmoisia läheltä piti tilanteita kyllä on käynyt. Kerran mökiltä en meinannut päästä esimerkiksi pois. Se on 2000, olisiko se 18 tai 17 vuoden yksi Kainuun, ei Kainuun taikajakso, kun toi Saunailta-vlogi. Oltiin Juuson kanssa siellä saunomassa ja lähdettiin sitten sieltä ajelle pois, niin kappas kummaa, auto ei päässytkään semmoista jyrkkää rinnettä ylös ja meidän piti hiekottaa se rinne ennen kuin sieltä päästiin pois. Ja se oli ihan hirveä se lumisade, minkä se heitti silloin. Se oli ihan loppuvuotta, se oli varmaan marraskuun alkua tai jotain, kun me mentiin sinne jostain syystä saunomaan ja se oli aivan niin kuin viimeisiä hetkiä, kun siellä pystyi käymään. Oh my god! Lunta on aivan siis... Nää kyllä pistä villasukaat tässä. Vähän pakko. Paljon siellä ulkona on? Paljon siellä on? Minus 39. Not bad. Aika näpäkkä. Tuommoinen pikkunen... Tämmönen alakutalavi viimo vaan, että... Kyllä me se levittää vielä. On meillä... Nuo on meidän tämän päivän evät, että... Natsoja ja sitten meet vurusti ihan tommosen naatteja. Jos meille tulee kylmä, niin meillä on tämmönen. On meillä tää sytkäri. Se on Saunailta vlogi ja taas kerran. Niinku semmoista vähän kylmää söisi. Mä oon oltu viikko täällä mökille ja ei mitään muuta kuin on kunnon asteet. 53 celsiusta paukahtaa. Ei kun miinussa siinä on eessä vielä. Kahtokkaan tuon. Ihan kauhea keli. Me kuollaan. Miinus 125 astetta. Siis ihan tajuutu miten kylmä. Meidän mökillä. Me ollaan niinku suunnilleen täällä kiinni, koska lunta on aivan pirusti. Ja mä elin moottorikäykällä sitä, että niinku yrittäisi jonnekin päästä. Mutta saapii nähdä päästäkö me yhtään mihinkään. Se voi olla, että me ollaan jumissa nyt täällä vähän aikaa. Mutta on meillä kuitenkin ruokkaa, että se ei sen puolella. Mä en oikein ymmärrä, että miten me edes jaksettiin, mutta kyllä sinne vaan sitten mentiin, vaikka kylmää olikin. En tiedä moniko muistaa, siinä videossa oli alussa semmoinen, että me katsottiin lämpömittari ja se oli muistaakseni rikki se mittari. Se näytti just joku 150 astetta pakkasta ulos vastaavaa. Sitten meillä jääty toi salsapurkki, se salsa sinne lasipurkin sisälle ja meillä oli muistaakseni kaljatkin jäässä siellä jotain tämmöistä. Se oli ihan älytön reissu joo, mutta kuitenkin niin. Ei onneksi itselle sattunut niitä, että auto olisi jäänyt kiinni. Koputan kyllä nyt puuta, missä meillä on puuta. No pää on puuta. Koputellaan sitä, koska on just lähdössä sinne viikonlopun reissulle, niin toivotaan, että ei mitään käy. Mutta hei, hyvää viikonloppua kaikille. Mä en tiedä, milloin tämä video tulee, mutta ainakin tulevaa viikonloppua sitten hyvää kaikille. Ja mä lähden tästä tosiaan nyt ajelemaan ja ei siinä, tämmönen höpöttelyvideo tällä kertaa. Tämmösiä mietteitä oli tässä mielessä, kun tätä varaa tähän kasaali, että on tätä niinku kertynyt taas ja on tää niinku välillä ihan älytöntä, että minkälaista määrien kanssa joutuu selviämään, mutta tää on tämmöstä harrastelua. Tää on sitä, mikä on niinku kivaa ja mistä mä tykkään. En mä tiedä kyllä, tykkäänkö mä tästä tavaran raahamisesta, mutta siitä paikan päällä tekemisestä kyllä. Mut hei, nähdään taas tulevissa videoissa ja ei muuta kuin morjes ja pysykähän ihmisenä ja pistäkähän tykkäysnappia ja kommenttia ja kaikkea tulee. Jutellaan siellä kommenteissa. Morjes. Oi. Se leikäkin kipeänä.